kaikkia voiton päivän johdosta. Onnea! Fasismi lyötiin 67 vuotta sitten ja se on tämän päivän 9.5. voiton päivän tarkoitus. Tätä on yritetty Suomessa jostain syystä naamioida sellaisella nimellä kuin Eurooppa-päivä. Eurooppa-päivä. Tällaista alettiin viettää joskus 90-luvun alussa kuulemma näillä kulmilla Helsingin keskusta-alueella, mutta onneksi nyt ei ole kuullut mitään siitä Eurooppa-päivästä. Tänä päivänä on internet ja voi seurata televisiolähetyksiä siitä, miten voitonpäivää juhlistetaan ja miten juhlistetaan nimenomaan kaikkia niitä kansoja, jotka osallistuivat, kansoja ja kansallisuuksia, jotka osallistuivat tähän fasistin lyömiseen. Valitettavasti tästä asiasta ei Suomessa kylläkään kauheasti puhuta, koska kuten tiedetään, Suomi oli Natsi-Saksan liittolainen, eikä mikä tahansa liittolainen, vaan suorastaan uskollisin liittolainen Natsi-Saksalle. Ja tämä asia on sellainen, joka pitäisi korjata, ja toivon, että kaikki läsnäolijat myötä vaikuttaa siihen, että suomalaista historiankirjoitusta muutetaan totuudenmukaiseksi. Suomessa oli myös vastarintataistelijoita ja kohtalaisen suuri vastarintaliike, joka taisteli aika menestyksekkäästi ja ennen kaikkea rohkeasti fasismia vastaan. Tänään kävimme Malmin hautausmaalla fasismin vastustajia muistomerkillä, jonka alle on haudattu muun muassa telotettuja fasismin vastustajia. Martta Koskinen, Veikko Pöysti, näitä nimiä. Nämä nimet on erittäin tärkeitä ja Suomen sotahistoria pitää kirjoittaa näiden ihmisten näkökulmasta, fasismin vastustajien näkökulmasta. Kiitos.